mun pitää siis kiivetä tänne ylös, kun mä kosken tätä setelin, niin mä saan 100. Kyllä. Okei. Okay. Jalka nousee maasta, niin se nyt lähtee käyntiin. Joo. Nyt tarvii pienen taktiikkatauon, se ei ollutkaan ihan niinku mä aattelin. Ei se siis, eihän se niinku... Miten sä sais sen pysymään sinä äsken? Opsan! We'll be right back.